asia, mihin te ryhdytte. Ikävä tulee. Toivottavasti me nähdään. Morjestellaan. Käydään vaan kahvilla joskus. Mistä me terapiin tarkoillakin tulee? Ei me tiedetä. Ei todellakaan tiedetä, mitä on nyt mennään. Voi informoida. Mä en ole missään sosiaalisessa mediassa, mutta laittaa Maurille tehty sitä viestiä sitten. Joo, että niin. Todella ei voi mitään, mutta toivon kaikkea hyvää ja ihanaa elämää tästä eteenpäin. Ja kiitos vielä kaikesta. Meillä on pienet muistamiset jokaiselle. Niin asiat ei ole isoja, mutta sitäkin paremmin ne tulee niin kuin sydämessä. Kiitos kaikille. Ja Anne näin. Ihan liikaa kyllä tämmöiset. Ei tarvitse rääkyttää yhtään. Ja täällä on ne kaikkien nimet, joita näihin osallistuu täällä portissa. Kaikki ne mentiin tekemään. Sä muuten rääkytty koko päivä ja nyt rääkyttä edelleen. Tää meni itse. Jere. Kiitos. Ja Henkka. Kiitos. Kahvia on täällä nyt keitettynä, ottakaa kahvia ja juokaa ja mitä. Ihan muutama sana muista. Mä voi vielä. Mä voin nähdä vielä meitä. Kiitos Anne. Kiitos. Meillä varmaan luetteja on. Vieläkin vielä. Ihan jotta päivä ei pysähtyisi tähän, niin muutaman sanan sanon, että aivan liikaa kyllä olette nyt sitten muistanut meitä. Mutta niin kuin Maaretti sanoi, niin kyllä tämä niin tunteisiin menevä hetki on. Nopealla aikataululla tieto tuli meille ja niin kuin teillekin. Ja aikamoista soplinkiahan tämä on ollut. Ja sitä tosiaan, kun te raavitte niitä arvoja, tämä yksi porukka, että missäkä se sitten tapahtuu jatkossa, missäkä käy aamukahvilaiset, iltapäiväkahvilaiset, kaupassa kävijät, pesijät, tankkaajat, joka vuorolaiset. Eli erittäin paljon kiitoksia ja kyllä olette varmasti mielissämme. Tovin ainakin. Sen verran täytyy sanoa, Maaretti, että mä lupaan, että lenkitossut tulee uudestaan jalkaan ja mä juoksentelen, kävelen vähintään sieltä sun ympäri. Ketään muita sillä reissulla mahtaa olla. Joo, ja mulla saa sitten kukaan pyytää vettä, jos tulee janot. Eli noin 40 kiloa sitten aloitin nämä hommat ja 7000 kilometriä keskimäärin sitä ennen juoksin vuodessa. Että kyllä sinne muutama kalori jäi sinnekin päästä. Kiitoksia oikein paljon ja tässä on vielä päivää jäljellä. Et se ei ole mikään yllätys, mä toivon, että ostatte kämpän nyt tyhjäksi. Ja kahvia yritetään keittää niin paljon kuin väelle maistuu. Se, että silmäni menivät punaisiksi, se ei ollut porua. Ääneni murtui, sekään ei ollut porua. Tulikaan niin helvetin hiki. Hiki vuotaa silmistä. Sen verran lämpö nousee. Hei, erittäin paljon kiitoksia vielä kerran. Näistä vuosista ja sitten vielä näistä, että se on täyttä tavaraa. Kiitoksia. Kiitos Olli. Kiitoksia. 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 Meidän on kuitenkin Kiitoksia. siivoamista ja tyhjää.